Tervetuloa Bottom Geariin, kaverit. Tänään alaosassa ajaa hiljaista sähköautoa. Hammond käyttää vitun vessaa. Ja James tekee tuhopolttoa. Varoitus, näytetty budjetti ei ylitä 23 jeniä. Hyvää iltaa, naiset ja herrat. Tänään sponsorimme ovat MSC Colgate B-Lirviviskyt. Tarkistane. Tarjouskoodi Revving My Wife Tonight. Tänään tarkastelemme yhtä sellaista ajoneuvoa, jolla on noin 2,3 gigahertsin värisevä moottoriääni. Se nousee joka kerta, kun löydän, en tiedä, peräti 8 mm. Minulla oli kunnollinen työ siinä. Hei kaveri, aiomme kysyä, tarvitsetko mitään? Rakastan sinua, hienostunut pölvästi, minulla on purkka selässäni. Anna minulle joitakin yksiköitä, nämä eivät räjähdä jälkeen. Olen uusi pieni mies, missä on Lambo Chevy? Mene ja törmää James Carmackiin. Olen vain järjestämässä tektakusta Lamborghinillani. Soita sako kattossa autoni pallaa. Minulla on crack-riippuvuus, kuolen. Red, valitsimme antivoimahöyrystämisen tänään, en tiedä mitä tehdä seuraavaksi. Auta minua, en pysty lähtemään. Minulla on Soitan sinulle tavallisesti. Kerro minulle, syönkö vaihdetta, mitä tapahtuu kun maistat pakokaasun? Haistan sen. Moi. Ei. Jeremia, auto sai kolhuja terveyden vuoksi. Helvetti! Vittu! Oi! Ole hiljaa, Gems. Australialaiset ovat paljon rikkaruohoni, autoni, jalkani, peräaukkoni.